Ismo Laitila tietääkseni. Mitä se tarkoittaa? Must have him in one piece and alive. What about me? Vanha kunnon akku loppu. Se oli vasta ensimmäinen. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Mitäs? Nyt ulos täältä! Ai! Oi perhana, Ossi! Mitä? Oi hemmelin pitkä kynsi. Osu. Olkaa. Seis! No niin. Stop there! Sinne meni Osteri Ossi. Mitä? Ja hyvää päivän jatkoa. Tekopyhä, Teneriffa. Missä? Ai. Sinne meni! Mitä helvet? Stop! Kyllä sitä nyt ollaan niin irpadokkaa, että... Usko pois. No siitä. Mikäs toi on? Täytyy hioa tässä vähän taktiikkaa. Luumu kiisseliä. Manikyyriä varten ei ole, mutta pistetäänkö tilaukseen? Mites onko... Laitella. Karitta.